saatana! Mitä helvettiä sä täällä teet? Kun tuli käymään. Mitä vittua toi täällä tekee? Ei ole se saatana kusipää päästänyt tän sisään. Mitä vittua se oikein kuvittelet? Vittu saatana! Mitä sä täällä teet? Mä oon missä mä huvittaa. Totta niin saatanan palikoita joka jätkä. Keitä kahvit, kun kerran oot täällä. Mä oon vittu väsynyt, mä oon tehnyt pitkää päivää.